On kulkuriksi syntynyt mä vainen, ja paljain jaloin kierrän maailmaa. Näin kerran unta joutsen taivahainen, kun antoi hetken kanssaan taivaltaa. Näin maat ja metsät, järvet, maani armaan, sen kaiken sinitaivahalta näin. Tuuli lauloi laulujaan, sadun hohde peitti maan. Ihanampaa en mä missään nähdä saata. Ja laulun tämän lauloi mulle tuuli. On kaikkein kaunein aina oma maa. Niin moni muuta paremmaksi luulin, mut pettymyksen itsellensä saa. Ei missään taivas sinisemmin loista, ei missään hanki hohda kirkkaammin. Tämä paina sydämees, niin on taivas aina sees, ja sun taipaleeltas murhe kauas kaikkoo. Te ette ole vielä siinä kunnossa, että kykenisitte laulamaan. Niin päättyi juni, mutta vielä vuotan mä kohtaavani kerran joutsenen. Ja siihen asti unelmiini luotan, on helppo uneksia ihmisen. Siksi paljain jaloin onneani etsin, ja huolet laulullani haihdutan. Elämä on ihanaa, kun sen oikein oivaltaa. Ja kun lentää siivin valkein niin kuin joutsen. Kerrotaan nyt. Elämä on ihanaa, kun sen oikein oivaltaa. Ja kun lentää siivin valkein niin kuin joutsen. Mulla on 8 lasta kaikkia näistä 3 avioliitosta. Mulla on ensimmäistä 1, toisesta 2, kolmannesta 3. Ja sitten mulla on avioliiton ulkopuolella 2, joilla on eri äiti. Se on sen takia minä en ole ollut kuin 3 kertaa naimisissa. Joo, saa taputtaa, jos tuntuu siltä, joo. Kiitos, riittää. Nämä lapset on niinku asia sinällään, kun niitä 8 on ollut. Täällä on minulla mukana semmoinen rouva Hiekkavirta, joka oli muuttanut itse asiassa, minä kun viimeisestä vaimosta erosin, niin siitä nyt jo toistakymmentä vuotta aikaa, mutta lapset jäi siihen niinku pieneksi. Ja sitten rouva Hiekkavirta muutti lapsineen siihen toiseen päähän taloa, ja me yhdessä kasvatettiin lapsemme aikuiseksi. Ja todettiin, että se oli niin mukava juttu, että me nyt sitten jatketaan tätä yhdessä eloa. Ja hänen kanssaan on todettu se, että kun lapset on siinä 12, siinä esipuberteetti-iässä, niin sitä epäilee, että kasvatuksessa on mennyt jotakin pieleen. Sitten kun on 15, 17, niin sitten on täysin vakuuttunut, että kasvatuksessa on mennyt kaikki pieleen. Sitten ne 25-vuotiaana ne muuttuu taas takaisin ihmisiksi. Näin se vaan menee, eikä sille voi mitään. Minäpäs laulan teille rakkauslaulun nyt uskollan, kun olen saanut selvitettyä rouva Hiekkavirralle, että en mene hänen kanssaan naimisiin. No, epäsovelias avioliitto, mutta näin ei ole mennyt hyvin, kun nyt asutaan siinä ja
Ja näin toimii hyvin. Niin minkä takia sitä avioliitolla menee pilaamaan sitten semmoista hyvää yhteiseloa. Niin ajattelin laulaa rakkauslaulu. Ennen kuin minä lauloin tätä rakkauslaulua, niin minä jouduin joka kerta naimisiin. Nyt ei ole semmoista riskiä olevassa enää. Missä meren aallot, milloin hiljaa, milloin riehuin myrskyisinä käy. Vaalikaksisi syöntälemmen viljaa, mut lempitä ei maailmalle näy. Valvovat he rakkautta suurta, puhtaana kuin kilo auringon. Heillä arteena kalliina on lempi rajaton. Kaksi onnellista lasta auringon. Lemmen taivaan poutapilvet kiitää, ne ruusun hohteisina karkeloi. Syömet linnoihin unelmien liitää, niin korkeana lemmen hymni soi. Saapuilta tuulet viimoin kylmin, ne syleilee myös lapset auringon. Mutta aina heillä suojanaan on lempi tahraton. Kaksi onnellista lasta auringon. Kiitos. Mullahan on takana semmoinen toipuminen suuresta sydänleikkauksesta, eli 3 vuotta minä olen ollut kotona tekemättä justiin mitään. Ja halakoja tehnyt vähäsen ja semmoista, mutta ei mitään niinku keikkaa ja sitten harjoitellut pikkusen kitaralla soittamista, mutta ei kuitenkaan 6 tuntia päivässä, niin kuin tässä nyt on tässä muutaman päivän aikana joutunut välillä soittamaan. Niin mulla repesi eilen sormenpää tosta ja sen takia mulla tuottaa vaikeuksia saada kaikkia sointuja aivan puhtaana, mutta tämä on niin kuin tämän ammatin varjopuolia. Se on, joka ammatissa omat varjopuolensa. Ei sille voi mitään, näin se menee. Minäpäs otan, ennen kuin sieltä on tulossa kohta semmoinen näytelmä meidän suvun elämästä ja minä otan yhden laulun vielä ennen sitä ja se on semmoinen, mikä oli silloin kun minä olin nuori, niin se oli tunnettu laulu. Sitä laulo Höykinpuro Asseri, se oli muuten näitä höykinpuroja, mitä täälläkin on, eli toisin sanoen minun serkkujani. Ja sitä tätä meidän mustaa puolta. Miehet on pitkiä ja mustia, mutta ei tarvitse kumarella, kun kävellään. On otsakkeista astuva orpopojan tie pitkä ja mittaamaton. Ei koskaan kotilieden lämpöhön se vie, missä äitini kehrännyt on, vaan aina maailmalle, lainalattialle, oudon orren alle, kallistan mä pään
tule kanssani ja tanssi, orpopojan valssi, onnestamme unta näe. Mä oon orpuna, mutten orjana, miksi itken mä, kun onnestunta näen? Se on arve mun, siit on puolet sun. Tule tyttöjässä kanssani mun. En kuulla saa kotikuusen kuiskehia, en äitini hymyä näe. En tahtoni tarinoita talvisia, vaille mun arpani jää. Oi tule käymme rinnan elon tiemme ihanimman, sulle kauneimman osan sitä suon. Tule kanssani ja tanssi, orpopojan valssi, onneksemme malja juo. Mä oon orpona, mutten orjana, miksi itken mä, kun onnestunta näen? Se on armun, siit on puolet sun. Tule tyttöjässä kanssani mun. Jokos Pentti Untamo on siellä valmiina? Joo vain. No niin. Kiitoksia. Pentti Untamo jatkaa tästä. Kappalaisen pappilassa 1800-luvun alkupuolella. Pappilan piika Anna-Liisa Matin tytär Honkaniemi on yksin pappilan tuvassa. Pappilan nuori herra Kappalaisen poika Erik Jaakobin poika Gulberi Saal
Poika se kuljen pitkin raittia tähden tavalla loistaa. Rakastelen minä tyttöjä kaikkia tämän tielläni kohtaa. Pappila piiate aita makkaa pyllyllä paljaan vaulla. Aitan ovessa ei ole hakkaa vällettä lattialla. Miten sinä, papin poika? Noin sapattina, mutta rumia ja syntisiä laulurehdotuksia laulaa. Kuka sinulla on opetti? Sinun pitäisi olla kirkossa kuuntelemassa isät saa. Ei ole. Kyllä minä tiedän mitä se isä täällä kirkossa saa. Ja penkulaistaa puolella. Mitä sinun saa tarjota kaukaa? Mutta vain itse kokeilusaisin elämään ja oppiensa mukaan. Aina minä Anna-Liisa olla 200 kohtaa. Istun sinun viereesi. Minä Anna-Liisa olet sulosi tyttö, minä en ole koskaan tavannut. Saa ottaa sinua kauan. Voi hyvä Eerikki, mitä sinä on tullut? Sinähän olet vielä poika. Sinä olet edes pystynyt 16 vuotta. Olen sinua ainakin 6 vuotta vanhempi. Makso minua siinä. En ole saanut koskaan oikeastaan nälää. Kuinkaan sinut siinä, ei ole koskaan polttoa. Hyvä minunkin on lähellä. Mutta olkaamme nyt kuulla. Ja unohdetaan tämä äsken. Maailmassa on parempiakin tyttöjä sinulle kuin minä, pyökkipiika. En unohda sinua koskaan. Ollaan vielä oikein lähekkäin. Minä olen koskaan tehnyt näin hyvän. Sinä olet suloja. Ei enää. Vanhempana minun pitää olla viisaampi. Yksi puhueen. Mutta minä olen sinut kokonaan. Olethan sinä minua. Rakastetaan toisiamme. Voi hyvä Eeri, joku voi vielä tulla ja näkevät meitä. Mennään tuonne kammariin. Sinne ei kukaan tule. Siirrytään ajassa eteenpäin noin 8 kuukautta. Minä nähdä. Täältä lähti joku isäntämies. Kuka hän oli? Mikä hänellä oli asia? Talokas Erik Oravatonta Menkijärveltä. Siellä oli viime kesä katovuosi. Ovat ahdistuneet syömään jopa siemenviljan. Pyysi rahaa lainaksi siemenviljan nostoon. Sinä tar sen hyvän hyvyyttä minne lupamaan. Hur mycket pengar sinä lainata seurakuntalaisille nämä muutama viime vuosi? En luvannut rahaa. Sanoin hänelle, että tulee hakemaan pappilasta siemen, jota se ei keväällä kylvämään. Hyvä Johannes, sanastakin sanotaan, jos sulla on 2 ihokasta, anna toinen sitä tarvittaa. Kerjäläisiä näyttää riittävän tämä köyhä seurakunta. Pitäjässä kärsitään nälkää. Kulkutauteja ei estä mikään. Ihmiset ei osaa lukea. Livettömyys rehottaa kansan keskuudessa. Miten minä oikein jaksan? Tunnen katkeruutta Jumalani kohtaan. Miksi hän on hyljännyt kansan? Mieleeni tulee kiusatun Jobin sana. Murhetta soi mun harppuni, minun huiluni itkun ääni. Koska minä olen pappi, minun on jaksa. Men kära Jakob, Raamattu sanoo, älä lannistu, älä pelkä. Herra on sinun kanssasi. Hän ei hylkä sinua eikä jätä sinua yksin. Minä en voi ensimmäisenä kapinoida. Mutta nyt minne laittaa Anna-Liisa tänne siivoamaan. Anna-Liisa, kom hit. Anna-Liisa. Mulla käski tänne, pitäisi siirrota. Jos Anna-Liisa aloittaa tuolta huoneen perältä, niin menen pois ja rehtä sitten kun tulee tänne.
Anna-Liisa on ollut meillä kohta vuoden. Vieläkö jatkat syksyä? Se on tullut hyvä minulle. Mutta on mielelläni, jos mä pidätän. Me olemme Anna-Liisaan kovin tyytyväisiä. Miten ihana näky tulee silmiin. Minun pitää nousta ylös ja mennä tytön luokse. Minä haluan hänen. Nämä putosi pöydältä. Ei ne näyttää olevan. Käyn vaihtamassa vedelle tulee jatkamaan sitten lappioon. Hyvä Jumala, tein haureuden syntiä ajatuksissani. Tämä on väärin vaimoanikin kohtaan. Olin synnin pauloissa. Anna anteeksi, hyvä Jumala, minulle heikolle ihmiselle. Kyllä sinä taidat minua sittenkin rakastaa. Pelastit minut suurelta synniltä ja pahanteolta. Päästään irti pöydästä niin pyörä. Onko vesisako liian raskas sinun kanssa? Mikä sulle tuli? Me odotetaan lasta. Anteeksi, olen ollut huono ihminen. Kävellään tuonne sohvalle. Minä autan. Kysyn sinulta muutamia kysymyksiä. Jos et jaksa vastata, niin puhutaan myöhemmin. Kyllä minä jaksan vaikka itkettääkin. Kuka on tulevan lapsen isä? Erik, pappilan nuori herra, on tulevan lapsen isä. Miten tämä on mahdollista? Erik vielä alaikäinen. Sinä valehtelet, kerro totuus. Kyllä Erik on tulevan lapseni isä. Ei teidän tarvitse häpeäni kärsiä. Minä muutan huomenna kotiin. Et sinä minnekään muu. Jos Erik on lapsen isä, vastuu on hänen. Mutta alaikäisen poikani isänä vastaan hän teostaa myöskin minä. Rauhoitun nyt. Minä pidän susta huolta. Jatkan nyt lattioiden pesua. Sinä et enää lattioita pese. Kutsun vaimoni ja poikani tänne. Johanna ja Erik, heti tänne! Sinä huuta täällä. Missä on Erik? Erik on varmaan renkitupa. Kyllä, Anna-Liisa hakee poika tänne, jos häntä tarvitaan. Anna-Liisa ei lähde minnekään. Sinä haet. Mene heti! Vauhtia, hoi hei! Erik oli lähtenyt kylälle. Minä lähten renki häntä hakemaan. No ehkä parempi on näin. Tiesitkö sinä, että Anna-Liisa odottaa vauvaa? Miksei minulle ole ilmoittanut? Minä olen sitä jo pääsiäisestä asti epäillyt. Ajattelin, että tyttö ottaa itse tilansa puheeksi. Kyllä tämä on meidän yhteinen asia. Tiedät sä, kuka on lapsen isä? Ja vetin, te voi Harri Kyyn minua pyörittää. Tytönhän tämä häpeä on. Voi rakas Johanna, meidän poikamme Erik on saattanut tytön siunattuun tilaan. Ja sinä sanot, että hävikköön tyttö asian yksin. Kyllä tämä on meidän yhteinen asia. Ja suurin häpeä on minun papin. Nyt minä pyörtyä. Nyt poika, sulla on tilinteon hetki. No mä en tiedä, mistä te olette puhuneet. Kyllä, Anna-Liisa odottaa lastani. Menemme naimisiin. Sä oot alaikäinen. Ikäsi estää minua vihkimästä sua pyhään avioliittoon. Hyvä, että tunnustat tekoon. Olet aiheuttanut pappilalle suuren häpeän. Me kuulemme tästä vielä seurakuntalaisten puolesta. Mutta jos toimimme oikein ja avoimesti, säästymme ehkä pahimmalta. Anna-Liisa ei ole enää meidän palvelija, eikä häntä pappilalta pois ajeta. Päinvastoin.
Sinä Eeri ja Anna-Liisa ostatte kihvaa. Ja Anna-Liisa tulee nyt perheeseen. Myöhemmin tämän vuoden syksyllä Anna-Liisa synnytti tyttövauvan. Tyttö kastettiin Maija Kreetaksi. Kirkonkirjoihin pappi merkitsi Maija Kreetta, pappilan kasvatti lapsi. Piika kehu, että täältä on väki pois. Käski ottamaan. Kumi vapaasti puhua. No ei täällä ketään näy. Kyllä, se Anna-Liisa lapsen isästä vaan taitaa olla siellä epäselvässä. Eikö isänä ookin mulle itse se kappalainen? Niin, se poikahan vielä alaikäinen. Ripiltä päässyt. 16 vuoden. Oliko edes 15, kun lapsi laitettiin alulle? Eihän tuo ikäinen nyt takapäälle vielä mitään ymmärrä. Kyllä se on ollut pappi itse asiassa. Kyllä se on kuule mahtanut olla kovaa aikaa papi ja Kalle. Omaa mies menee tuommoista syntiä tekemään. Pappi vielä! Mitäköhän se piippakaan tästä ollenkaan? Sanovat vielä Kulpenin pois virasta. No se nyt olisi ihan oikein. Ihan oikein sanon minä. Niin ois. Mitä on tultu ihan paikan päälle juoruamaan? Me mitään juoruta. Pia lapsen isää tässä vaan selvitellään. Nyt akat tukkoon. Ja sinä kutsaa. Vaikka on seksua, niin jos semmonen harvinaisen hitaan sorttinen ollut kuule tätä asiaa selvittämään. Minun kuule olisi tämä asia pitänyt jo, sanotaanko nyt, että aikoja sitten selvittää. Nyt akat tukkoon. Minä olen virkani puolesta tullut tätä asiaa nyt selvittämään. Puhun papin kanssa. Teitä ei täällä tarvita. Lähtekää kotiin ja heti. Et sukaan sinäkin oo sen papin puolella. Eikö sana kuulu? Lähtekää heti paikalle. Kyllä pitää olla vihapitoinen ihminen. Kyllä pitää olla. Kyllä tässä asiassa käy kovat puhupuhteet. Onhan se pappi nähty tuolla järvellä usein soutelevan Pian kanssa. Ne ovat kuulemma poikenneet saarestakin. Eihän ne nyt vaan siellä saaressa tehneet sellaista. Laitettiinkohan tässä nyt se pappilan huuppiopoika vaan syylliseksi? Saankohan asiaa selvää? Mutta minä, seksmani Kustaa Matipoko on sellainen mies, että kyllä nyt papista tottuu saa. Jaha, mikäs seksmani on laittanut liikkeelle? Johan on eikä kyökkiä, mutta Pialle se laittaa kahvipöydän valmiin. Jos rouvainen meni, mulla on sellaista asiaa, että on hyvä rouvankin tietää. Seksmani on hyvä ja kertoo asiansa, me kuuntelemme. Minun asiani on erittäin ikävä.
teidän piika Anna-Liisa on synnyttänyt aviottoman lapsen. Seurakunnassa on paljon puhetta siitä, kuka on lapsen isä. Noissa puheissa, kappalainen, teitä epäillään piikanne lapsen isä. Miten seksmanni voi noin hävyttömiä puhua? Minua niin hyödyttää. Rakas Johanna, mehän olemme puhuneet tämän asian selväksi. Kyllä seksmanin tulee tietää totuus tässä asiassa. Rauhoitun nyt, niin minä kerron. Minä en muuta tiedä kuin se, että pappilassa on harjoitettu haureuden syntiä, jonka johdosta teidän piika on synnyttänyt aviottoman lapsen. Mikä on totta? Lapsen äiti Anna-Liisa ja poikani Eeri ovat yhdessä ilmoittaneet, että lapsen isä on poikani Eeri. Ymmärrän seksmanin ja seurakuntalaisen huolen, sillä poikani Eeri on muiden mielestä pahainen pojan nulikka, jonka teko ei vastaa miehen tekoa. Mutta hän on pystynyt saamaan neitsyön raskaaksi. Tämä on totta. Tämä oli suuri helpotus minulle. Mutta miten saadaan seurakuntalaiset tämä uskomaan? Minun on turha kappalaiselle sanoa sen, mitä Luterus käskyensä selityksissään sanoo, että isän pitää kantaa huolta myös salakuljetusista, etteivät ne joutuisi synnin teihin. Ja kun tästä raskaasta synnin teossa on ollut mukana peräti kappalaisen oma poika, lankeaa pappilaan yllennys suuri synnin taakka. Mikä oikeus seksmannilla on tuomita oma pappi? Rakas Johanna, kyllä seksmanni on oikeassa. Tämä asia vaatii kirkkoraatin koolle kutsumista. Kirkkoraati päättäköön, tehdäänkö asiasta ilmoitus lääninrovastille. Hän päättäköön, käsitelläänkö asiaa tuomiokapitulla. Olen seksmannille kiitollinen, että uskoitte minua. Kutsun kirkkoraadin koolle seuraavassa Jumalan palvelussa. Erik on vielä alaikäinen, että ei voida viittaa. Anna-Liisa ei ole enää meidän palvelija. Olemme ottaneet hänet ja tyttövauvan perheeseemme jäsenet. Seksmanni ei pidä huolestua. Pidämme Anna-Liisasta hyvää huolta. Hän on hyvä tyttö. Olen aina pitänyt hänet. Erik saa hänestä hyvän vaimon. No niin, eiköhän tämä asia nyt ole käsitelty, niin menkäämme nyt kyökkiin ja istukaamme sovinnon pöydälle. On kulunut 16 Herran armon vuotta. Eerikin ja Anna-Liisan tytär Maija Kreetta on nyt 16 vuotta nuori neito. Hänellä on tapaaminen sulhasensa Matti Matinpojan kanssa. Pahalla päällä sinäkin oisit, jos tiedät, mitä meillä on kotona viime aikoina tapahtunut. Mua suututtaa ihan. Mitä teillä nyt on? Viime viikolla
Kaisa oli se hautausmaanpäivä. Niin. Humalassa meni hautausmaalle. Meni haudankaivaan kaivamaan hautaan ja pakotti haudankaivaan soittamaan sille mukaan kuolinkelloja. Onneksi iso ehti heti hätään, ettei koko kirkonkylämäki ehtinyt paikalle. Eli isä voi tehdä päissään mitä tahansa. Mutta nyt tyttö, unohdetaan nämä ikävät asiat. Vaikka en ole kuin sinua 3 vuotta vanhempi, saat meistä hyvän turvan elämään ja suoja tehtävä. Kuulehan paljon. Tule minulle vain. Leikkipuhelulle ennen. Mutta nyt leikkipuhet on. Mies on toinen. Rakastatko sinä minua? Rakasta, pitkälläkin elämä. Minä olen niin onnellinen. On ihanaa rakastaa. Sovittanen nyt kylmätettiin jälkeen tämän vanhemmille sinua minulle. Ja puhemies tässä naimakaupassa ei tarvita. Me pidetään kihlaisjuhlat juhannuksena.